Tämä eduskuntakausi on ollut aika erilainen. Viime vaalien jytky konkretisoi oikeastaan aika hajanaiseksi ja sumeaksi eduskunnaksi. Kirkasta linjaa tulevaisuuteen ei sieltä ole löytynyt. Nyt tarvitaan eduskunnassa näkemystä ja ajatuksia Suomen uudistamiseksi ja myöskin meidän kansainvälisen yhteistyömme hyödyntämiseksi. Emme voi lähteä takaisin Impivaaraan, emme voi sulkea Suomea muulta maailmalta. Emme voi ajatella, että me olemme parempia kuin muut, osaamme kaiken paremmin kuin muut. Uskon, että meidän pitää olla aidosti kansainvälisiä myös tulevaisuudessa. Ja haluan olla mukana tekemässä sitä Suomea, joka vie meidät kestävään, ympäristön kannalta kestävään, mutta myös ihmisten kannalta kestävään Suomeen tulevaisuudessa. Sen vuoksi olen ehdolla kevään 2015 eduskuntavaaleissa täältä Helsingin vaalipiiristä. Toivon, että te kaikki tulette mukaan työhön. Kiitos.